Thank you.
kiekkoon numero 71. Sieltä tullaan ainakin täyttävä kaasulle, ja mitään muuta hyvän näköinen. Ykkösklippi. Nyt on hyvä ajolinja ainakin Härmällä omaan silmään. Sieltä pikkasen vaikeuksia puolen vaihdosta ja sen jälkeen todella jyrkästi käyttää tuo koko alueen. Kolmonen löytyy hyvän näköisesti. Nyt on Eerillä ajolinja. Taploidi. Tätä se pitää olla. Tässä nyt sitten kerralla tänään ja ensimmäinen parivaljakko on Mika Keskikortti vastaan Petri Vinkka. Mika Keskikortti lajittelutti 8 ja Vinkka lajittelutti 9. Toinen pari samaan syssyyn on Jonathan Hatt, joka oli lajittelutti 4 ja Johannes Valk lajittelutti 13. Ja
Lauri Heinonen vastaan Juho Piri. Ajetaan viimeisenä, sillä nähtäisiin on jotain tekniikkamurheen syytää. Koitan teille tässä nyt kuitenkin selostaa mahdollisimman paljon tuota tilannetta, että kuka ajaa, missä ajaa, ketä ajetaan takaa. Me tiedetään vähän se, että mikä on kupletin juoni. Peruspiirteistä tähän menee niin, että edellä oleva auto näyttää sen ajolinjaa. Sen pitää tehdä leittelyt. Se ajolinja tuossa jo takana olevan auton tulisi kopioida sitten tämä ajolinja. Ja siinäpä se oikeastaan nyt sitten pääpiirteittäin ja lähtökohtaisesti on. Mutta käydään näitä asioita aina sitten tuossa ajaessa läpi. No niin, katsotaan, nyt siellä on sitten pari valjakko viivalla. Eli Petri Vinkka seuraa, Mika Keskikorpi edellä Vinkalla, musta keltainen ja Keskikorven loo vihreä perhemallin PMP. Ja nyt lähdetään hyvät ihmiset liikenteeseen. Nyt jää kyllä Vinkka aivan törkeästi jälkeen tässä heti ulkulissa. Katsotaan nyt sitten Keskikorven maassa tänään. Eli tässä kohtaa Keskikorven tarvitsee tehdä ehjä suoritus alle, jotta olisi lähempänä tuota. Ja seuraava pari tulee tuolta lähes suoraan lennosta. Jordan Happ vastaan Johannes Falk. Samalla ajetaan sitten tuo Vinkka ja Keskikorpi tuonne omalle paikalle. Ja näin, Jordan Happ lähtee tuolta nyt sitten tulemaan vastaan Johannes Falk. Happ edellä, Falk seuraa. Falk jäätymä aivan pystyy tuohon niin saatu tuolta Emrissä. Kaikilla on kiva, kyllä tää on hieno. Johannes Falk vastaan. Jonathan Happ seuraa Falk takana. Nyt tulee Happ, hyvä näkökulma. Kyllä se on siellä, pitääkin. Nyt saa kyllä Johannes Falk, hyvä näkökulma. Ai. Jonathan Happ! Jonathan Happ jatkoon. Kiitoksia Johannes Falkille tästä päivästä. Siellä vaan katsotaan, kun Petri Vinkka lähtee sieltä lopettamaan tänne päin. Tulee hyvännäköisesti ottaa yksityisen näkyksi. Parista menee Mika Keskikorpi! Ja kiitoksia Petri Vinkka tämän päivän urakasta tässä kohtaa. Eemi Härmä vastaan Kristiina Aalto. Nyt mennään ihan lajistelun vetoon. Anteeksi, Kaavion vetoon. Ja katsotaan Eemi Härmä edellä Kristiina Aalto. Seuraa Kristiina jäänyt kyllä kohtuullisen paljon, kun tässä heti entrissä, mutta ei mitään. Katsotaan saadaanko tuo kurottua uuteen, kun Eemi Härmä tekee kertomaan.
yhteisen ajolinjan tuossa. Kristoff oli jättää tuon käännön ehkä ihan tarvan verran myöhemmälle. Siitä toisinpäin. Ikävästi kyllä Krisse juuri ennen viivaa, eli jotain pientä hämminkiä siellä on. No, se ole minkään. Siinä on vielä toinen veto kuitenkin tulossa. Ja nyt sitten itse veto on Niko Määttälä, Janne Ylikorpi, Määttälä edellä. Ja Ylikorpi seuraa eri nelonen edellä, 99 seuraa. Ja Niko Määttälä tosissa laitelle, että kakkonen Janne Ylikorpi laitelle, että 15. Ja Määttälä ottaa aika järjestämän kalovan siihen heti. Heti kärkeen, ottaa yksi mitä ole hyvällä. Ylikorpi tekee töitä tästä, että Ylikorpi vaan pitäisi päästä nyt vielä enemmän kiinni ja nyt vielä Määttälä. Kyllä homma todella hyvin ja Määttälältä todella vahva suoritus. Eemi Härmä näyttää tuolla ainakin viivalla. Krisse Aalto tuossa jotain jäädyttelee, niin katsotaan, jos saa myöskin Krisse sinne toisinpäin. Olisin laittamassa tästä Härmä vastaan Krisse parista. Kyllä tällä hetkellä Eemiä jatkoon, mutta pienillä parannuksilla Krisellä on todella hyvät mahdollisuudet. Sieltä lähdetään liikenteeseen. Tällä hetkellä kertaa Krisse edellä. Eemi Härmä seuraa. Krisse ottaa kansainvälinen näköisen kaulan tuossa heti. Ympyrissä. Eemi Härmä vähän keittailee jotain tuosta. Mattila menee vähän mennä, kun saa jo linjaa. Ylipäätä nyt puutuu Eemi vauhtiuutta mainetta tupaan. Tätä on painotettu ohjautuvuutta, mitä lähellä päästä, mutta ei ole mitään vastusti. Ai. Mitäs on yleisö mieltä, kumpi laitettais tästä jatkoon? Ja jatkoon tästä menee. Numero 71, Eemi Härmä. Ja kiitoksia Kristiina Aalto tämän päivän SPRO-urakasta. Siinä on aina rohkea nainen kaikkien miesten joukossa. Pakko nostaa kyllä hattua. Ylikorpi edellä, Määttälä seuraa. Määttälä vetäisi nyt semmoset kaulat tässä heti entrissä. Katsotaan, tuleeko ne. Jaa, no. Nyt tullaan jotenkin vähän niinku mun mielestä te possujunasta tossa. Jäättäs, hei, tää on kilpailu. Siihen pitää ajaa kovaa. Olisiko meillä jotain puuttuvaa palasta, niin kuin Robini laulaa tässä nyt sitten. Tällä nyt enää painat. Se oli peli siinä. Joo, kyllä, juuri. Niko pistää. Niin pistää kumit katsoa tässä ja paljon kysellä. Niko nauttii näköjään viimeiseen asti noista ajosta. Annetaan raikuvat uploadit kuitenkin tälle parille. Ja tulos taitaa olla kohtuutilta. Ja tästä parista jatkoon menee numero 4, Niko Määttälä. Harmillisesti nyt sitten Ylikorvella hajoaa kamppeet tai jotain tapahtuu autossa, koska ei vaan tuota entryä saa mitenkään tulille eikä pykälää myöskin sen osalta. Niin. Harmittava tilanne, mutta tässä Niko Määttälä nyt jatkoon. Jarrusteltava se menossa vielä kaukana tuolla edellä. Niko Pesonen seuraa. Tulemaan, nyt mennään Pesosella mennä pitkästi.
Nyt täällä Kaalla hyvän näköistä vetämistä kyllä näillä herrat vielä. Niko Pesonen löytänyt aivan uuden vaihteen tuohon ja Anne Veikkasen vanhaa mestaruusautoon. Tiukka aurinko rasvaus menossa, koska aurinko kuumottaa todella luja. Tämä toisi päin. Ville Kaukonen vastaa Niko Pesonen. Pesonen edellä, Kaukonen seuraa. Nyt on jätkillä kyllä vauhtia ja ätäkkiä tässä hommassa. Siitä vaan hommat poikittaa tässä alkaa olla niin kuin ja veto. Ahdistaa vähän liikaa. Nyt kättä yhteen, kättä ilmailla. Vähän ääntä. Alle malujaa. Ai, että on kovaa vetämistä, vähän kylkihittiä siihen, niin homma toimii. Ja tästä parista jatkoon menee Ville Kaukonen! Ja todella iso kiitos Atun nosto Niko Pesonen täältä kyllä tuuluttamasta tämän päivän urakasta. Siinä on käyty tänään hiekalla ja sitten kun päästiin vetämään, niin Kaukonen oli vaan parempi. Haapää, Eero Ylisipilä, hullu haapääksi myöskin sanottu Henri Haapää. Hän tulee edellä, nyt laittelutte kolmas Eero Ylisipilä, laittelutte 14. Nyt on kyllä hullu haapäällä, hullu vauhtikin, ettei mitään muuta. Katsotaan vastaako Ylisipilä tähän helposti. Hyvä näkökulma, että ainakin Haapäällä tarjoilee vähän väikkinen näitä kiekkoja. Nyt on Ylisipilä löydä kyllä itselleen ajolinjaa. Oikein sellaista, kun pitäisi, kun taas sitten Haapää. Ai. Oi Kali Jenttelä sano. Ja laitetaan Ylisipilä ja Haapää toisinpäin. Ylisipilä edellä, Haapää seuraa. Rockstar-kuljettaja Henri Haapää vastaan Eero Ylisipilä. Tämä ainakin väkevää vääntämistä molemmilla, jos ei ole mitään muuta. Tuo Ylisipilälle jotenkin tuntuu se parempi muuta ja saattaa ainakin Henri se paremman vauhdin. No niin, hyvä yleisö. Tässä on vähän riktingin mallia. Ai, kun on hyvän näköistä ajamista. Ja jatkoon, tässä parissa menee Henri Hullu Haapää! Rockstar kuljettaja Haapää jatkoon ja tuonet kiitokset Eero Ylisipilä tämän päivän taistosta. No niin, nyt siellä ainakin Lauri Heinonen tuossa laittelee kamppeita lämpimäksi hänen viereensä Juho Piri. Hallitseva Suomen mestari vastaan Juho Piri, katsotaan kumpi näistä on menevä tänään jatkokekkereihin. Jatkokekkereissä tulee sitten Mika Keskikortti vastaan, mutta ei mennä vielä sinne, koska tässä on vielä ajettavaa. Lauri Heinonen edellä, Juho seuraa. Heinonen ainakin tämmösen ihan pienen kaulakohon eikä kärkiteen ja taakse vauhdilla. Siitä puolet vaihto. Laittelu kuviota, oho! Lauri Heinonen seuraa Juho Piri edellä. Heinosella on ollut laturin kanssa pikku ongelmia, tai sitä ei nähtävästi ole ollenkaan tai jotain muuta, niin sen takia tässä hänestä saa käyttää, mutta ei mitään. Nyt sitten Juho Piri edellä, ja aloittava Suomen mestari seuraa. Ainakin Heinonen tulee kohtuun räpätä. Hyvältä näyttää kyllä Heinonen ahdistaa, kun
Kärjiltä todella hyvän näköinen veto kyllä, pakko sanoa tuossa tuota. Ääreksi tuossa hiukan ongelmia tuossa alkupätkällä, mutta loppupätkällä 20 jälkeen meni vallan mallikkaasti. Mutta sitten toisin päin, että Lauri Heinonen veti ensimmäisen vedon todella hyvin ja seurasi myöskin niitä toista vedosta, joten katsotaan mitä, miten tämä menee. Kiitoksia Juho Piri tämän päivän urakasta. Nyt sitten varikolle eli Heinonen vastaan, Keskikorpi, Has vastaan Härmä. Määttälä vastaan Kaukonen ja Haanpäälle ei ole vielä paria löytynyt, mutta nyt otetaan ensin Jonathan Has vastaan. Eemi Härmä tässä kohtaa, mennään top 8 kaapilta, kumpi menee top 4. Hassi edellä, Härmä seuraa. Hassi tulee ainakin tuon elämäkevän näköisesti tuohon. Härmä ottaa vähän leikkaa liian sisältä ja sen tekee sai ihan ehkä tuota ajolinjaa kuotiin siihen malliin. Pieniä vaikeuksia ja sen jälkeen sitten löytyy ajolinja ja tarttuu tuo loppu. Loppurata on hyvin käteen, kun Hassi tekee varman värimän suorituksen tuossa edellä. Hänelläkin kyllä pieniä virheitä havaittavissa, mutta kuitenkin varmempi tässä kohtaa. Määttälä vastaan Kaukonen, top 8 kaavio vaihetta. Mennään tässä, jompikumpi menee nyt top 4 ja toinen menee niin sanottuun laulukuoroon. Määttälä edellä, Kaukonen seuraa. Sieltä laitellaan vehkeitä poikittain. Nyt tulee Kaukonen siellä todella rohkeilla vauhdilla siihen yhdessä. Määttälä vaan takapuskurissa kiinni ja ahdistaa nyt sitten Määttälä. Sieltä saa ihan kuitenkin verran ihmiset, Ai, mitä tunnelmaa! Ja näin sieltä lähdetään kiihdyttämään tuohon entriviivaan, että tuossa tarvitsee vihkeisten olla poikestaan. Nyt tullaan Kiemi Harmalla opposti sitä takia vauhtia niin, että Jonathan Hassilla joutuisi vähän jarruttelemaan enemmän tai polkia, sitten se Jonathan tuossa jarrua. Kiemi tekee todella hyvää matemmin työtä edessä ajassa. Tänään on kyllä kova taso näissä kekkereissä, ei voi muuta sanoa. Tähän on tuomareille töitä ihan for real. Jatka oli kuitenkin mulla papereissa. Tästä parista jatkoon. Jonathan Has! Ja kiitoksia Eemi Härmälle tämän päivän SPRO-urakasta. Koska Lauri Leva on näköjään jättänyt kesken, niin Haanpää Anttila on tulossa sieltä tällä hetkellä juuri parhaillaan. Rotsartelle tähän päivällä. Joni Anttila seuraajan Rettila jäänyt todella pitkälle tuolta, kun se on koronaan ihan huolella, jos meinaa saada kiinni. Vahva päivä.
vastaan kaukana ja kuulemma kaatunut jarrupala on löytynyt. Saatossa se pysähtyy. No ei se mitään, katsotaan. Kaukana edellä Vaattara seuraa tämän jatko todella tiukka pari. Ja sitä se on tietysti Vaattara tulee aivan kiinniössä. Kaukana vajalla ja ei mitään aiheesta pölyä. Anna jatkuu. Vaattala joutuu polkemaan jarru päällä. Siinä kohtaa nyt tullaan täältä niin kuin hiekkapilven läpi. Tuleeko sinne vetää? Hetkinen, Vaattala vetää tuossa kohtaa suoraksi ja Vaattala jatkaa loppuun asti. Mutta tässä nyt on tuomarille tähtinä, koska hetkinen. Niin tässä nyt itse aloin pohtimaan tuota sääntöä niin sanotusti, kun tässä nyt sitten jatkoon menee, koska molemmassa käytännössä tempasee niin sanotut nollat, mutta onko niin, että Kaukonen aiheuttaa tämän myöskin toisen nollan, ja näin se nähtävästi menee, eli Kaukonen aiheuttaa tämän toisen nollan, toisen kuljettaa nollan, ja sen vuoksi sitten Määttälä joutuu vetämään liinat tuossa kiinni, mutta katsotaan kumpi menee silti jatkoon, eihän tämä nyt ole ratkaistu millään tavalla, koska ensimmäinen veto oli aivan erilainen, oli niin kuin päivä komea veto. Ja tästä parista jatkoon menee Niko Määttälä! Ja kiitoksia Ville Kaukonen, joka painaa siellä. Totta kai nyt tässä kohtaa sitten kumit vaan katuun. Juuri näin. Ei, siellä vielä ammutaan kumia katuun näköjään. Oi, siitä valitsi Määttälä kyllä. Meillä on täällä vähän tyyppillä. Antakaa raitua tämän pyörin siellä Ville Kaukonen. Ehkä vuoden showmies. Elikkä Niko Määttälä on nyt jo top 4 kaaviossa. Jonathan Haas on top 4 kaaviossa. Ja seuraavasta Haanpää Anttila parista katsotaan kumpi menee top 4 kaavioon Määttälälle vastaan. Mennäänpä. Tasoja kun on tommonen hauska pikkuhauva tuolla, niin se ei tiivistä kyllä. No niin, mennään eteenpäin. Joni Anttila vastaan Haanpää. Haanpää seuraa Anttila edellä. Ja tässä jotenkin menee nyt sitten Määttälän kanssa top 4 vaiheeseen. Haanpää rottaa kuljettaja. Ja Joni Anttila Friedman. Sponsoraama kuljettaa siellä myöskin. Kiitolkaa Anttila löytyvä. Nyt on hyvä. Nyt Haanpää jäi sitten. Ja nyt on tuomareille tekemistä. Ja tämä pari on one more time. Tätä ei saa päätettyä nyt sitten tuomarista, että kumpi olisi jatkoa menossa. Eli otetaan tämä pari uudestaan one more time. Molemmat toisinpäin uudestaan. Näin voi käydä, jos ei tuomarista löydä ratkaisua tuohon tilanteeseen ja saa toista laitettua jatkoon. Niin siinä kohtaa mennään one more time. Ja näin, nyt saadaan Heinonenkin sinne viivalle. Tai sitä käy kun ei ole laturi ollenkaan, niin se on vähän haastavaa tuo lähtö. Sama ajetaan vielä molemmin päin, eli Heinonen edellä ja keski koirisi seuraa, että vielä molemmin päin tätä ei ratkaista. Toinen menee top 4, niin toinen lähtee niin sanotusti viimaan. Heinonen pistää täyden apakin päälle, mutta tällä turja ei olisi tää. Se ei haittaa mitään ja keski tulee tässä on tiukka taistelu pari kyllä huppu. Keskikorpi edellä Lauri Heinonen seuraa toinen top 4 ja toinen Lauri kierreen. Katsotaan kumpi tänä aamulla top 4 ja keskikorvella ei vetäkkiä. Ei täysin voidaan vetä kyllä Heinosella, mutta kuorista onko pyörää irti. Joo, jotain tapahtuu Lauri Heinosella tässä pyörää matkaa.
laskuun asti ja vetää laskuun asti. Ja Keskitorpi tämän tekee. Nyt sitten katsotaan, mikä on Heinosen kondi. Tästä menee Mika Keskikorpi, se nyt on selvä homma. Annetaan raikua taploidit myöskin Lauri Heinoselle. Näin lipuu Lauri Heinonen tuossa nyt sitten eri hinauksen saattelemana. Siihen malliin heiluu tuolla autossa, että homma toimii. Tässä on myöskin päästä showta. Ai. No niin, lähdetään ratkomaan sitten, kumpi menee top 4:ään ja kumpi kotiin. Ja kyllä se on Henri Haapää, joka menee top 4:een. Rockstar kuljettaa top 4:ään. Ja kiitoksia Joni Anttila tämän päivän urakasta. Finalisti ja pronssifinalisti alkaa hakemaan Keskikorpi seuraa. Hyvänä verkkoranti jälkeen hakemaan. Kuntaa sitten Keskikorpi ei saa vähän turhankin sisältä tuossa, mutta pääsee siihen. Hattu kirkeen kiinni. Toinen pitäis mennä finaaliin tästä, joo, no niin. Top 4 kaavio vaiheessa tällä hetkellä mennään, nyt selvitellään Haapäästä, Määttälästä, Keskikorvesta ja Hattista, että kuka menisi tänään finaaliin ja kuka pronssifinaaliin. Eli mitalleja on jaossa näille 4 kaverille ja kuka saa sen kultainen ananaspalkinnon, eli jää 4:nneksi niin sanotusti, niin selviää tuota pikaan. Kun saataisiin ensimmäisen finaaliparin selvitettyä, se on Määttälä, toi Haapää. Keskikorpi taas. Määttälä edellä, hullu Haapää seuraa. Siitä lauta tulemaan ainakin Määttälällä hyvän näköinen vauhti tässä kohtaa. Määttälä laitteessa. Nyt mennään kun tanssi. Aivan täysin. Jos aikaisemmin oli päivä parhaita vetoja, niin nyt on tässä. Herra mun laara.
keskikortti edellä. Haas seuraa. Nyt ratkotaan tästä toinen finaali, toinen kronkifinaali. Nyt on rauha, nyt on Hattila Valtteen. Siinä samalla kyllä Hattu heittää semmosen boltin, että nyt keskikortti tarvitsee ajaa vaan. Täydellinen suoritus loppuun vastuttaa ajaa tätä joudutaan miettimään todella tarkkaan, koska molemmat tekee virheitä. Katsotaan, kumpi menee jatkoon ja kumpi menee finaaliin, se selviää meille nyt. Finaaliin menee Mika Keskikorpi. Ja pronssifinaaliin Joonatan Haas. Ja nyt tullaan sitten tämä mielenkiintoinen kaksikko, joka tulee näköjään aivan suoraan, nimittäin Määttänä tulee sinne Määttänä tuli tavallaan alkuperäisesti. No niin, hyvät ihmiset. Tämän voimme arvata, että kuka menee keskikorven kaveriksi finaaliin. Kyllä se on Henry Hollu Haapää. Ja Hassi saa pronssifinaalissa vastaan Niko Määttälän. No niin, nyt lähdetään taistelemaan pronssiottelua tässä kohtaa. Täällä tuomarit toivottelee silmiä, niin voisi pitää Määttälä edellä Hattu suuraa. Määttälä ottaa ylänäköisen kaavan Hattu. Tässä Määttälä on laitettu kyllä. Hattu saa yli ryhmistä kiinni, pääsee oikeanlaiseen kulmaan. Määttälä tekee tässä kyllä ehkä paremman vedon omaan silmään. Hattu saa nyt hyvän näköisen maalin ja saatu Määttälä sitten kiinni. Tässä kohtaa tämä on ollut puolet vaihtuu täysin identtisesti. Ajanlinjaa kopioidaan todella näkyvät ja linja Hattu tekee. Tuosta viivan yli, niin painaa tuonne hiekkasärkälle. Tuosta vähintäänkin rokotetaan, jos ei muuta. Äskeisestä Hattu Määttälä parivaljakosta meillä on selvillä, kumpi ottaa pronssia tänään, kumpi saa sen niin sanotun kultaisen ananaspalkinnon, eli nelospalkinnon. Ja nyt on ainakin attackia Haapäälle, ja se mitä on, Haapä tulee järjettömästä kulmasta tuonne, ja niin tulee myöskin keskikorta, ja tulee jarroa painamaan, korttelemaan tuosta. Mutta se on tämä puolen vaihto. Ja katsotte, mitä se suunta mennään. Hyvä näkö, mitä se tarkoitellaan mennään, että se on kehua. No niin, hyvät ihmiset, nyt alkaa olla niinku finaalivetoa. Ja sieltä lähtee tulemaan keskikorpi Haapää, keskikorpi edellä, Haapää seuraa väliä, on keskikorpi on vaikeuksissa ja nyt ajaa vielä pihalle aika railakkaasti. Meillä on myöskin Haapää Henkka vaikeuksissa.
Siinä tuli vähän flippas sarjan tyhjää. Keskikortti on kunnossa, kaikkea siltä on hyvin. Katsotaan nyt, että haetaan tarvitsee vetää vaan koko loppuun asti ja läpi. Tästä syystä annetaan Raikoa aplaudit, että Mika Keskikorpi on kuitenkin ehjänä. Peltiä saa ja muovia, mutta mies on ehjä. No niin, katsotaan nyt sitten mitä tuomaristo tästä sanoo. Mikä on Ruuki, Arki, BMW jää sinne. Ja mikä käy korjailemassa? Onneksi on farmariauto, niin saa noin helmat täällä matkaan tosta nätisti. Aika syvälle se sais. Tänään neljänneksi SM-sarjan kauden ensimmäisessä osakilpailussa täällä Pesämäellä itsensä ajoi Jonathan Haas! Tarkoittaa sitä, että bronssia ottaa tänään Niko Mäntälä. Saa jätkä tuulettaa. Ja tämän päivän hopeaa itselleen pokkaa Mika Keskikorpi. Tarkoittaa sitä, että tämän päivän osakilpailu voittaa rockitähti itse, rockstar-kuljettaja Henri Haapää! Arvoverkon raukuvat aplodit tämän päivän SM-prooluokka. Voittele yli kätkä tuulettakaa! Täällä kyllä telkkari.